Oikein hyvää iltapäivää ja lämpimästi tervetuloa Vähähiilisten betonien säilyvyysmitoitus -nimisen tutkimushankkeen tuloswebinaariin. Tämä tässä webinaarissa käsiteltävä hanke on osa ympäristöministeriön vähähiilisen rakennetun ympäristön ohjelmaa ja tässä päätoteuttajana on toiminut Tampereen yliopisto. Mun nimi on Jukka Haavisto ja toimin Tampereen yliopistossa projektipäällikkönä betoni- ja siltarakenteiden tutkimusryhmässä ja samaten olen toiminut projektipäällikkönä sitten myöskin tässä nyt esiteltävässä tutkimushankkeessa. Tämä webinaari järjestetään kokonaisuudessaan etätoteutuksena. Webinaarista tulee myös tallenne myöhemmin sitten tuonne meidän tutkimusryhmän nettisivuille linkitettäväksi. Ja iltapäivän ohjelma on seuraavanlainen. Tässä alkuun tulee pari esitystä taustoitukseksi. Tutkimushankkeen vetäjä, professori Anssi Laaksonen, joka on laajasti mukana näissä eurooppalaisissa standardointiryhmissä, niin tuo sieltä sitä kautta taustoitusta tähän betonien säilyvyysluokitukseen, historiaan ja sen tarpeen heräämiseen. Ja sitten kun seuraavana esittäjänä on Johanna Tikkanen Betoniyhdistyksestä, niin on sattumoisin sellainen tilanne, että alkuun on tutkimushanketta kytkemässä käytäntöön sekä rakenne- että materiaalistandardien kansallisten ryhmien puheenjohtajat. Ja vielä kiitokset Johannalle, että lupauduit puhujaksi hyvin lyhyellä varoitusajalla. Näiden alustusten jälkeen sitten allekirjoittanut avaa vähän tätä tutkimushankkeen yleisiä osuuksia, jonka jälkeen sitten mennään itse iltapäivän pääosuuteen, eli Riku Paavilainen kertoo karbonatisoitumisosuuden tuloksia ja sitten heti perään Samuli Myöhänen kloridien tunkeutumisten osuuden tuloksia. Loppuun on varattu aikaa kysymyksille, keskustelulle ja jos vain aikataulu antaa myöden, niin saatetaan myöskin tässä esitysten välissä jokunen kysymys ottaa. Ja mikäli kysymyksiä herää, niin tehdään kysymysten kanssa sillä tavalla, että nostatte sitä virtuaalista Teams-kättä sieltä, niin seurailen niitä ja jaan sitten sen perusteella puheenvuoroja niissä väleissä, kun kysymyksiä pystytään aikataulun puitteissa ottamaan. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin mennään itse näihin esityksiin. Meillä on nyt ensimmäisen esityksen osalta sellainen tilanne, että Anssi on aikataulupäällekkäisyyksien takia junamatkalla ja toivotaan, että yhteydet pelaa ja sovittiin, että jatkan täältä näytönjakoa ja jaan kalvot ja Anssi hyppää sitten äänen osalta kehiin. Ole hyvä, Anssi. Hyvää iltapäivää vaan kaikille munkin puolestani ja oikein mukava, että teitä on runsaslukuisesti paikalla. Aihe on kovinkin ajankohtainen ja semmoinen, mikä eurokoodimaailmassakin on kovasti herättänyt ajatuksia. Jukka tuossa alusti ja esittelikin minut, niin siinä mielessä varmaan on tuttu teille kaikille, niin voidaan mennä ikään kuin tähän varsinaiseen asiaan, niin pistetään meidän kalvoja vaan eteenpäin. Otetaan seuraava vaan nyt ajatuksena, mitä mun tarkoitus on tässä nostaa, niin joitakin päänäkökohtia rakenteiden käyttöikäsuunnittelusta, säilyvyysluokituksesta ja lähinnä tämän eurokoodin betoniosan näkökulmasta kautta rakenteiden kautta suunnittelun näkökulmasta. Sitten myöhemmin, niin kuin Jukka tuossa ohjelma esittikin, niin Riku ja Samuli ja Jukan ja muissa esityksissä tulee tänään ikään kuin paljon yksityiskohtaisemmin, mutta vähän johdattelen tähän asiaan. Mennään vaan seuraavaan. Seuraava kalvo sinne, niin taida vielä vaihtua. No niin, nyt. Eli en tiedä, onko mä tulossa vanhaksi, mutta aika usein tulee pohdittua vähän taustaa, että miten tähän on tultu. Ja koitan sitä tällä yhdellä kalvolla avata. Vähän kuivan näköinen, paljon tekstiä, mutta paljon tärkeää asiaa ja taustaa. Aluksi FIPI, eli maailmanlaajuinen betonirakenteiden järjestö, julkaisi tämmöisen mallikoodin käyttöikäsuunnitteluun jo vuonna 2006. Ja nyt sitten täällä betoni-eurokoodien komitean puolella vuonna 2009 ensimmäisen kerran nousi esiin, että tälle asialle pitäisi täällä suunnittelustandardien puolella tehdä jotain, että voitaisiinko betonilta
mitata suorituskykyä karbonatisoitumisen ja kloridien osalta ja muodostaa tämmöisiä säilyvyysluokkia, eli tämmöiset exposure resistance classes. Ja tällöin oli jo heti alussa mukana ikään kuin materiaalipuolen standardikomitea TC104, SC1, oli kovasti mukana, että tähän ryhdytään. No nyt sitten kun eurokoodeja lähdettiin kehittämään, niin näitä kehitystarpeita koottiin kustakin maasta 2012, ja tämä säilyvyysluokkien aihepiiri oli siellä yhtenä olennaisena tarpeena siellä toiveiden tynnyrissä, ikään kuin mitä tälle pitäisi tehdä jotain. No sitten tämmöinen eurokoodin työryhmä tänne betoni-eurokoodikomitean alle, mulla puuttuu näköjään SC2 tuosta TC250 perästä, mutta toi TG10 durability, eli käyttöikään liittyvä perustettiin, ja se lähti tätä asiaa edistää. Ja täytyy rehellisesti myöntää, että silloin kun tämä lähti liikkeelle, niin 2016 vielä tämä tuolla betoni-eurokoodikomiteassa, eli SC2, niin herätti kyllä kovasti vastustusta, ja että kysymyksiä nousi, että miksi tähän nyt pitäisi siirtyä. Mutta sitten aika nopeasti tunnistettiin, että nyt kun meillä on ikään kuin erilaisia päästövähennystarpeita kovasti koskee kaikkia materiaaleja, niin betonin osalta ilman muuta meillä pitäisi olla menetelmä, millä me voitaisiin arvioida tämän betonin ikään kuin pitkäaikaiskestävyyttä ja toimintaa, ja tarvitaan tämmöinen menetelmä, ja sitten todettiin, että kyllä tämä on eurokoodipuolen nostettava, ja samoin sitten tänne materiaalistandardiin EN 206, mikä on tuolla materiaalikomitean puolella. Ja tästä lähdettiin liikkeelle. Ja jos Ukka vaistaa seuraavan kalvon taas, niin mennään seuraavaan asiaan. Yleisesti näistä malleista, niin meidän tämä vanha taikka nykyinen, pitäisikö sanoa, on tämmöinen deem to satisfy-tyyppinen, eli se perustuu siihen, että meillä on tiettyjä suureita vehisementtisuhteita tai tämän tapaisia tunnuslukuja, minkä perusteella on sitten päätelty, että mikä se betonin toiminta tämän käyttäjän suhteen olisi. Ei niinkään, että siitä olisi mitattu suoraan sen betonin suorituskykyä. Puolestaan tässä uudessa mallissa, mikä tulee, niin on ajatus, että ikään kuin tämä on tämmöinen performance-based, eli nyt on vapaasti käännetty, eli tämmöiseen betonin suorituskykyyn perustuva. Esimerkiksi erilaisten sideaineiden vaikutukset saadaan hienosti esiin tällä systeemillä. Ja nyt sitten tämä FIPin mallikoodi tähän asiaan todettiin tämmöiseksi hyväksi teoreettiseksi pohjaksi. Toki sen jälkeen on vielä monia julkaisuja ja asioita, mutta se oli semmoinen hyvä lähtökohta. Tämä malli on tällainen tilastollinen, jolla me voidaan arvioida sitten ikään kuin tätä vaurion kehittymisen todennäköisyyttä. Riku ja Samuli tätä sitten avaa pikkusen tuossa myöhemmin enemmän. Yksi olennainen muutos, mikä tässä tehtiin, niin ikään kuin tähän käyttöikään katsotaan sisältyvää sekä tämä initiation period että tämä propagation. Eli toisin sanoen tarkoittaa, että me sallitaan tietty korroosiotaso raudoitteessa, ja silloin tähän käyttöikään nähden se on vielä ikään kuin hyväksyttävissä oleva taso, niin se on tässä nyt otettu ikään kuin uutena asiana huomioon. Jos mennään seuraavalle kalvolle, niin nähdään siitä, että millainen tämä malli sitten niin kuin oikeastaan olisi. Ja ensin sanon muutama sana myös, että meidän uusi eurokoodi sisältää uuden ja vanhan mallin. Ja kansallinen iso valinta on, että pysytäänkö vanhassa vai otetaanko uusi. Näillä näkymin Suomessa ja Pohjoismaissa ollaan laaja-alaisesti menossa tämän uuden mallin käyttöön. Ja tämä sisältää mallin karbonatisoitumiselle ja klorideille, mutta taas ei sisällä esimerkiksi suoraan näitä pakkassuolakestävyyksiä tai sen tapaisia asioita. Ajatus tässä mallissa on semmoinen, että jos katsotaan tuota taulukkoa tuossa oikealla, niin ylhäällä meillä näkyy ikään kuin rasitusolosuhteita tässä karbonatisoitumisen osalta. En mene tähän yksityiskohtiin, koska Riku availee tätä sitten myöhemmin XC1, XC4. Sen alla nähdään seuraava rivi, missä on käyttöikä 50 tai 100 vuotta. Sitten vasemmalla reunalla näkyy ikään kuin tämä betonin säilyvyysluokka. Ja siinä näkyy tuommoinen XRC 0,5 ja XRC 7. Niin mitä isompi tuo luku on, niin sitä nopeammin karbonatisoituminen etenee betonissa. Ja nyt sitten esimerkiksi, jos meillä on tuossa, mä oon tuon XC3 poiminut, ja siinä on tuo solussa 20 millinen, 50 vuotta, niin nuoli menee tuohon XRC3, niin silloin meillä ikään kuin tulee betonille
betonin täytyy täyttää sellaiset vaatimukset, mitä tuo luokka 3 vaatii. Eli tämä on vähän samanlainen kuin meillä on betonin sylinterilujuudessa, vaaditaan suunnittelussa vaikka C30-37, niin meillä on systeemi, että se lujuus C30 saadaan täyttyyn. Niin tästä tulee samanlaisesti, nyt sitten tulisi XRC3-luokan vaatimus siihen kyseiseen tilanteeseen. Eli toi vasen sarake ERC on juuri se säilyvyysluokka, ja betonit voidaan testata kuhunkin näihin luokkiin kuuluviksi. Mitä parempaa betoni on, niin se mahdollistaa pienemmän betonipeitteen, ja mitä heikompi se suorituskyky on, niin sitä paksummaksi se betonipeite kävisi. Niin kuin näistä riveistä nähdään, niin nuo betonipeitteet kasvaa alaspäin. Semmoinen huomio, että nämä arvot tässä on suositusarvoja, niin totta kai kussakin maassa nämä kansallisesti määritetään. Mutta ehkä tässä on pari muutakin huomiota, että jos olisi vaikka semmoinen betoni, että mikä täyttäisi luokan XRC4 ikään kuin suorituskyvyn karbonitisoitumisen etenemiselle, niin siitä voitaisiin päätyä, että sillä betonilla vaadittaisiin 35 milliä ja päädyttäisiin 100 vuoden käyttöikään. Eli tämä toimii niin kuin molempiin suuntiin. Ja yksi olennainen, mitä sanoin tuossa jo aluksi, niin ikään kuin nyt sitten, jos meillä on joku tietyllä sideaineella oleva betoni, niin nyt sitten me voitaisiin päätyä tällä systeemillä, että mikä olisi tämän käyttöjen kannalta hyväksyttävä betoni ja mikä olisi siihen vaadittava betonipeite. Eli tässä on ikään kuin se koko systeemin idea. Tämä on tämmöinen ikään kuin frameworkki. Nyt sitten tämä, että miten noihin kuhunkin säilyvyysluokkaan tuossa vasemmassa sarakkeessa päädyttäisiin, että miten testataan se betoni, että mikä se suorituskyky on, niin siitä tulee sitten tuossa vähän edempänä. Mutta ajatus on, että mitä parempi suorituskyky, niin periaatteessa sitä pienempi betonipeite olisi hyväksyttävä. Ja taas seuraava kalvo tähän asiaan, niin nyt sitten niin kuin totesin, niin tämä taulukko vaatii kussakin maassa ikään kuin sen betonipeitteen arvojen syöttämisen. Nämä rasitusluokat, mitä tällä ylhäällä on, niin ensinnäkin niitä tulkitaan hieman eri tavoin eri maissa. Ja ne ei ole täysin yhtenevät, niin tämä vaatii myös siltä puolin työtä, myös ilmastolliset olosuhteet ja muut asiat poikkeaa ikään kuin tämmöistä, että joka puolella ei ole samat lähtökohdat. Ajatus on, että täällä vasemmalla puolella, kun on kauhean määrä luokkia 0,5-7, niin varmaankaan nämä kaikki ei tule käyttöön, vaan tulee tietyt tyypilliset luokat, mihin meidän kenties tyypilliset sideaineet ja muut päätyisi, ja vesisementtisuhteet ja niin edelleen, niin siitä tulee sitten vähän tuossa tänäänkin enempänä. On tosin niinkin, että tämä systeemi mahdollistaisi esimerkiksi näiden betonisettien kehittämisen jossain isommissa hankkeissa, jotta voitaisiin siitä saada etua, niin toki näin voitaisiin ajatella ja tehdä. Tämä taulukko, mitä mä olen tässä nyt näyttänyt, niin on karbonatisoitumisen osalta, ja nyt sitten kloridien osalta on toinen, ja sitä tulee nyt sitten Samuli-esityksessä, niin ehkä semmoinen on hyvä huomio, että se betoni, mikä on kenties hyvä karbonatisoitumista vastustaa, niin ei välttämättä hyvä vastustaa klorideja, vaikkapa eri sideaineita ajatellen, niin siinä mielessä tässä tulee tämmöinen suunnittelutehtävä, ja sekin perustelee, että meille jää kenties tietyt luokat käyttöön, minkä mukaan ikään kuin voitaisiin edetä. Ja tässä oikeastaan yksinkertaisuudessaan, kun mulla oli 10 minuuttia varattu, niin mä taisin tasan 10 minuuttia tähän nyt käyttää, niin toivottavasti mun ääneni kuuluu täältä ikään kuin junan päästä sinne riittävästi, ja kysymyksiä sitten esitettäneen siellä lopussa tietysti, jos nyt joku heti heräsin, niin voi nytkin nostaa, mutta tämä asia tästä syvenee ja etenee vielä, ja kenties kysymyksiin tulee sitten vastauksiakin seuraavissa esityksissä. Kiitoksia mun puolestani. Kiitoksia Anssi, hyvin kuulu ainakin tänne päin. Mennään ohjelmassa eteenpäin, ja seuraavana meillä on sitten betonin säilyvyysluokitusta betonin valmistuksen kannalta avaamassa Johanna Tikkanen Betoniyhdistyksestä. Ole hyvä. Joo, kiitos Jukka, ja Anssille kiitokset, että sä osittain esitit jo mun esityksen. Mutta katsotaan. Mä koitin tähän vähän niin kuin avata tätä asiaa ehkä enemmänkin justiinsa tuon betonin valmistuksen kannalta.
Eli tosissaan tämä säilyvyysluokittelu, niin kuin Anssi kertoi tuossa, niin tätä säilyvyyssuunnittelumenettelyä on nyt sitten tässä uudessa eurokoodipäivityksessä muutettu, että tämän säilyvyyden luokitteluun esitetään päävaihtoehtona tämmöistä betonin säilyvyysluokittelua. Ja tämä on nyt jo niin kuin Suomessakin sitten päätetty, että siirrytään tähän. Tässä niin kuin taustalla on se, että tämä oli tarkoitus alun perin olla tämmöinen eurooppalainen säilyvyysstandardiluonnos, tämmöinen EN 20600, eli tähän betonistandardiin, tähän EN 206 oli tarkoitus tulla tämmöinen osa 100, ja siellä olisi ollut tämä säilyvyysstandardointi tai säilyvyysstandardi. Mutta tämä standardia laatinut työryhmä ei saavuttanutkaan sitten konsensusta sen sisällöstä, erityisesti näiden luokkien raja-arvoista. Siellä oli, en nyt lähde siihen sen tarkemmin, mutta sen vuoksi tästä ei tullutkaan standardia, vaan tästä tuli tämmöinen tekninen raportti. Ja sen myötä nyt sitten tämä säilyvyysstandardointi siirtyi tämmöiseltä eurooppalaiselta tasolta meille jäsenmaille. Ja sen myötä sitten tämä betonin standardointiin keskittyvä tukiryhmä Betoni päätti käynnistää tämän työryhmän miettimään tätä kansallista standardia. Ja tämän kansallisen standardin puheenjohtajana nyt sitten toimin minä. No mikä sitten tulee muuttumaan tässä uudessa luokittelussa on se, että tämä suunnittelija suorittaa nämä säilyvyystarkastelut ja määrittelee sitten ne betonin vaatimukset. Eli tulevaisuudessa siitä betonin säilyvyydestä vastuuta siirtyy aiempaa enemmän sinne suunnittelijan puolelle. Et nykyäänhän betonin valmistaja on vastannut paljon enemmän tästä niin kuin säilyvyydestä, mutta tulevaisuudessa tämä vastuu tulee siirtymään entistä enemmän suunnittelijalle. Eli tämä suunnittelija määrittää ne rasitusluokat, eli ne rasitusluokat ei häviä sinänsä minnekään, vaan ne rasitusluokat on ja pysyy, mutta sitten sieltä suunnittelijan pöydältä lähteekin sitten tämän rasitusluokkien suunnittelukäyttöjen ja betonipeitepaksuuden myötä sitten tämmöinen säilyvyysluokka, jonka sitten se betonin valmistajan tulee sitten täyttää. Ja tässä nyt on esimerkiksi kloriidirasituksesta, eli se suunnittelija valitsee sen, otapas mä otan täältä tämän laserosoittimen, niin on helpompi, eli tämän samalla lailla kuin nyttenkin, eli määrittelee nämä rasitusluokat, ja sitten täältä tulee tämä suunnittelukäyttöikä, betonipeitepaksuus, ja sieltä tulee sitten toi säilyvyysluokka. Vähän niin kuin tuossa Anssi jo tuossa aikaisemmassa esityksessään mainitsi, että tämä nyt on klorideille, tuossa Anssin esimerkissä oli sitten toi karbonatisoituminen. No miten sitten tämä valmistaja? Tämä valmistaja ei nyt sitten välttämättä tule sitten tietämään tästä rasitusluokasta ollenkaan, sillä on vaan sitten tämä säilyvyysluokka, minkä se suunnittelija on määritellyt. Ja tämä betonin valmistaja valitsee sitten sen säilyvyysluokan mukaisen sideainemäärän ja sideainelaadun mukaisen vesisideainesuhteen. Eli meillä tulee olemaan erityisesti niin kuin erilaisille sideainelaaduille erilaisia vesisideainesuhteita. Tässä nyt esimerkkinä, siis nyt kannattaa huomioida, että nämä taulukkoarvot nyt on ihan täysin tuulesta temmattuja. Nämä ei ole millään lailla oikeita taulukkoarvoja täällä, mutta asian selventämiseksi niin tänne on nyt jotain arvottu, vaan että nämä ei todellakaan ole sitten oikeita arvoja. Eli kun sieltä on suunnittelijalta tullut se säilyvyysluokka, niin sitten betonin valmistaja valitsee sitten sen mukaisen vesisideainesuhteen riippuen sitten, että minkälainen sideaine on käytössä. Ja tosissaan erilaisille sideaineille on olemassa
sitten erilaisia vesisideainesuhteita. Tässä on myös sitten hyvä huomioida se, että tämä koskee tosissaan joko valmista sideainetta tai sitten betonin itse valmistamaa vastaavaa sideaineyhdistelmää. Eli sen ei ole sitten pakko olla niin kuin suoraan niin kuin tätä sementtiä, vaan myös tämmöinen vastaava yhdistelmä. Eli tällä osalta niin kuin tämmöisillä taulukkoarvoilla toimittaisiin edelleen, mutta tähän tulee nyt sitten lisäksi rinnalle tämmöinen testaamisen mahdollisuus. Eli testaamalla, osoittamalla, että tällä testillä, että saadaan samanlainen säilyvyysluokka, niin pystytään sitten poikkeamaan sitten noista taulukkoarvoista. Ja tämä testaamalla niin kuin osoittaminen, niin sen voi sitten tehdä joko esimerkiksi se betonin valmistaja, mutta varmaan käytännössä se tulisi olemaan sillä lailla, että tämä sideainevalmistaja, esimerkiksi sementin valmistaja tai joku muu sideainevalmistaja, pystyisi näille omille tuotteilleen testaamaan sen säilyvyyden ja sen sitten nämä erilaiset säilyvyysluokat, joilla tämä sideainevalmistaja pystyisi osoittamaan esimerkiksi, että heidän SEM1:llään päästään tähän tiettyyn säilyvyysluokkaan vesisideainesuhteella vaikka 0,55 esimerkiksi. Ja silloin sitten se betonin valmistaja voisi käyttää sitä sitten siinä omassa tuotannossaan. Mutta tosissaan tässä alkuvaiheessa varmaan tullaan hyvin pitkälti toimimaan noilla valmiilla taulukkoarvoilla, jotka sitten tähän säilyvyysstandardiin tulee. Tässä on hyvä huomata, että tässä Eurokoodin ERC-luokituksessa on eri rasitusluokissa kussakin aika monta luokkaa. Niin kuin tästä näkee, että näitä klorideillakin näitä säilyvyysluokkia on aika monta. Mutta käytännössä tarkoitus on rajoittaa tämä määrä 2-3 luokkaan, jotta tämä olisi ihan käytännössä toimiva. Me Suomessa tehdään tässä säilyvyysstandardoinnissa vahvaa yhteistyötä muiden Pohjoismaiden kanssa. Varsinkin Norja on paljon edellä tässä heidän niin kuin säilyvyysstandardoinnissa, niin sieltä tulee meillekin paljon hyötyä ja neuvoja. Nämä taulukossa olevat arvot, mistä ne nyt sitten tulee? Varmasti osittain perustutaan jo näihin vanhoihin taulukkoarvoihin, mitä meillä on, mutta hyvin yksi tärkeä on tämä Tampereen yliopiston hanke, mitä tekin nyt webinaaria kuuntelette, koska meillä on nämä sideaineet muuttunut, varsinkin nyt sitten näiden vähähiilisten betonien myötä, niin täältä tulevat tulokset on erittäin tärkeitä. Meillä on Suomessa esimerkiksi tämä VTT:n pitkäaikainen kenttäseurantaprojekti, jota varmaan pystytään jonkin verran hyödyntämään. Muissa Pohjoismaissa, tosissaan niin kuin sanoin, niin tehdään yhteistyötä, niin sieltä saatuja tuloksia ja sitten totta kai kaikkea muuta tutkimustietoa tullaan käyttämään sitten tässä, kun luodaan näitä säilyvyydelle uusia taulukkoarvoja. Kiitoksia. Toivottavasti ei tullut ihan hirveästi päällekkäisyyttä tuon Anssin kanssa. Kiitoksia. Nähdäkseni tuli hyvinkin niin kuin eri näkökannalta tätä asiaa. Mennään aikatauluohjelmassa eteenpäin ja otetaan ehkä niitä kysymyksiä sitten Johannalle ja Anssillekin tuossa paremmin loppupuolesta tätä webinaaria, koska tässä matkan varrella varmaan avautuu vielä moni asia Riku ja Samuliinkin esitysten myötä. Seuraavaksi olisi tarkoitus nyt mennä itse tähän tutkimushankkeeseen ja mä avaan vähän tätä sisältöä, mitä tämä tutkimushanke sisältää, millaisia betonia on testattu ja niin edespäin. Tosta.
Eli meillä on nyt tosiaan tällainen vähähiilisten betonien säilyvyysmitoitushanke käynnissä, ja tällä on niin kuin päätavoitteena ollut, että edistettäisiin vähähiilisten betonien käyttöä sillä tavoin, että meillä on paremmin ymmärrystä niiden pitkäaikaiskestävyydestä ja toisaalta myöskin kytketään niitä sitten tähän uuteen säilyvyysluokitukseen. Hanke kuuluu tähän ympäristöministeriön vähähiilisen rakennetun ympäristön ohjelmaan, niin kuin mainitsin aiemmin, ja sitten muita rahoittajia tässä hankkeessa on Betoniteollisuus SPK-säätiön kautta, Fincementti Oy ja sitten Väylävirasto. Meillä on tässä Tampereen yliopistolla on tämä organisointi- ja päätoteutusvastuu, mutta sitten meillä on tutkimusyhteistyötä VTT:n kanssa, Miguel Ferreira, erityisesti näissä säilyvyysmallinnusasioissa ja koemenetelmissäkin, niin ekspertti on tässä merkittävällä panoksella mukana. Sitten Tampereen ammattikorkeakoulun osa-alueena tässä on ollut tutkittavien betonien suhteutus ja sitten koekappaleiden valu. Ja kiitoksia kaikille osapuolille rahoittajille hankkeen mahdollistamisesta ja sitten tutkimuskumppaneille sitten erittäin miellyttävästä ja hyvästä yhteistyöstä tämän projektin osalta, joka vielä edelleenkin myöskin sitten jatkuu. Aikataulu projektin osalta tämä käynnistyy noin vuosi sitten, toukokuussa 2024, ja sitten tämän YM:n vähähiilisen rakentamisen ohjelman aikataulun myötä tarkka takaraja tälle hankkeen päättymiselle, milloin kaiken täytyy olla valmista, on lokakuu 2025. Eli alle 1,5 vuotta on projektin kesto, ja kun aiheena on betonin pitkäaikaiskestävyys, niin ymmärrettävästi se tuottaa aikataulupaineita ja ollaan aika kiireesti jouduttu sitten edistämään näitä asioita, että on saatu kaikki vaiheet aikataulussa läpi vietyä. Ja siitä myöskin kiitos Paavilaisen Rikulle, Myöhäsen Samulille, jotka on tästä hankkeen isoimmasta osiosta tehnyt diplomityön. Kiitoksia aktiivisesta otteesta ja paneutumista tähän, ja myöskin sinne meidän laboratorioon. Siellä on useampi 10 ihmistä tehnyt kovasti töitä tämän hankkeen eteen, että ollaan saatu aikataulussa pysyttyä. Tuossa näkyy noita hankkeen vaiheita, eli pääosiona on tämä karbonatisoitumisen ja kloridien eteneminen kokeellisesti sekä sitten laskennallisesti. Tämä on ylivoimaisesti niin kuin leijonan osa tästä koko projektista. Sitten tässä on lisäosuuksina on halkeama-osuus, eli siinä tutkitaan karbonatisoitumisen ja kloridien etenemisen vaikutusta, miten se halkeama vaikuttaa. Tämä on enemmän tällainen esiselvitystyyppinen osuus, ja sitten myöskin projektin puitteissa valitaan kenttäkoekappaleita, osa ehkä juuri sinne VTT:n kenttäkoealueelle, ja sitten näiden valmistus kuuluu tähän projektiin, mutta toki sitten seuranta ja mittaukset aikanaan muiden projektien puitteissa. Rajauksesta yksi dia. Tokikaan maailma ei valmiiksi tule, vaikka tämäkin on laaja kokeellinen hanke, niin maailma ei siitä valmiiksi tule, vaan kun mietitään standardointiasiaa, mikä sitten kuitenkin käytännön kannalta suunnitteluun ja muuhun on tarve, niin siihen liittyy tietysti moni asia. Meillä on nyt keskittyminen tähän karbonatisoitumiseen ja klorideihin, ja ehjän betonin osalta tässä tutkimusprojektissa hieman sivutaan halkeaman vaikutusta. Sitten meillä on silloista ja julkisivuista on olemassa suomalaista aineistoa, sitä on vähän läpikäyty. Siihen liittyy sitten jo näitä muitakin näkökohtia, hieman halkeamat vaikuttaa, pakkasrakautuminen, näiden yhteisvaikutukset, mitkä on ne todelliset olosuhteet ja sitten käytännössä toteutuva laatu. Mutta näin tämä rajautuu tämä meidän tutkimusprojekti, ja se tarjoaa sitten tähän standardointityöhön toivottavasti merkittävänkin datapankin sitten taustalle, mihin sitten tätä standardointityötä lähteä edistämään. Sitten mennään niihin tutkittaviin betoneihin. Meillä on erilaisia variaatioita, mitä ollaan tutkittu. Ensimmäisenä on tämä sideainetyyppi. Meillä on 4 sideainetta ollut käytössä, ja siinä on nyt sitten SEM1 ollut enemmän tällainen referenssibetonina, jota on paljon tutkittu, ja osataan sitten myöskin paremmin kytkeä näitä muidenkin sideainelaatujen betonien tutkimustuloksia sitten niihin aikaisempiin tuloksiin.
Eli siellä ei ole lainkaan masuunikuonaa. Sitten meillä masuunikuona osuus kasvaa sideaineettaan, eli siellä on SEM 2P, eli entinen oivasementti, nykyään on lujuusluokka jo hieman muuttunut tuosta, mutta oivasementti sitten on SEM 3A ja SEM 3P, siellä mennään jo sitten 72% korvausasteeseen tuon masuunikuonan osalta. Eli 4 sideainetyyppiä. Sitten meillä on ollut jälkihoitoajaskin pientä variointia, kun aika monesti noilla SEM 3-tyypin betoneilla on jälkihoitoaika 28 päivän sijaan se 91 vuorokautta, niin meillä on niiden betonien osalta sitten ollut kaksi sarjaa, että on ollut se 28 ja sitten tuo 3 kuukauden jälkihoitoaika. Sitten on sideaineen määrä ja vesisementtisuhteen yhdistelmiä on yhteensä 6 kappaletta per sideainetyyppi. Siinä on pienempi, maltillisempi sementtimäärä 310 kiloa kuutiolle ja sitten selvästi suurempi 460. Ja siinä on sitten vesisementtisuhteet mennyt 0,4–0,6 sillä tavoin, että isomman sideainemäärän betoneissa on ollut pienempää vesisideainesuhdetta, että se työstettävyys on ollut sopivalla tasolla. Vielä yhtenä variaationa on ollut sitten huokostimen käyttö, eli meillä on ollut puolet betoneista huokostamattomia ja puolessa betoneista on sitten käytetty huokostinta. Yhteensä siitä tulee 48 eri betonilaatua ja kun otetaan vielä nuo jälkihoitoajat mukaan, niin 72 koesarjaa. Kaikki koemenetelmät ja muut laskettuna yhteen, niin tässä on yli 2000 koekappaletta, mitä tämän hankkeen aikana on käsitelty ja osin vielä tullaan käsittelemään. Tuossa on vähän betonilaatujen koodauksesta, eli siinä on, nämä tulee näissä myöhemmissä esityksissä varsinkin monesti esiin. Siinä on ensin sideainetyyppiä lyhennetty toi SEM 3A esimerkiksi 3A:lla, sitten on tuo vesisementtisuhde ilman pilkkua, sen jälkeen sideainemäärä ja sitten jos on huokostinta käytetty, niin siellä on AE-pääte noissa betoneissa ja jos ei ole, niin se pääte puuttuu. Luokittelun osalta vähän lujusluokkia, mihin nämä betonit sitten on asettunut, eli mehän ei tähdätty varsinaisesti mihinkään betonin lujuusluokkaan, vaan kun meillä on lukittu vesisementtisuhde, sitten meillä on lukittu käytettävä sideainetyyppi ja ilmamäärätavoite, niin sieltähän se lujuus sitten määräytyy. Valtaosa betoneista asettuu tuohon C40/50 ja C55/67 lujuusluokkien väliin. Muutama siellä on matalampi ja korkeampikin lujuusluokka mukana. Sitten ilmamäärän osalta dataa. Meillä oli tavoitteena 4–7% ilmamäärä näille huokostetuille betoneille, mutta tämän osalta meillä nyt tämä aikataulupaine aiheutti sen, että ennakkokokeille ei käytännössä ollut mahdollisuutta ja niille olisi selvästi ollut tarvetta, eli meillä jäi nuo ilmamäärät aika monen betonin osalta suhteellisen mataliksi. Kuitenkin sillä tavalla, että jokaisen rinnakkaisen betonilaadun osalta nämä huokostetut betonit oli korkeamman ilmamäärän omaavia kuin huokostamattomat. Mutta siellä on tosiaan huokostetuiskin betoneissa on 2% luokkaa, silloin voi tietysti esittää kysymyksen, että onko se enää pakkasen kestävää betonia. Mutta siinä on yksi betonityyppi, on sitten, missä sattuu nuo ilmamäärät osumaan niin kuin hyvin nippuun huokostettujen ja huokostamattomien osalta, niin se tietysti on tarjonnut hyvän kohdan vertailla myöskin tuon huokostuksen vaikutusta noihin tuloksiin. Toinen luokittelu, joka liittyy tähän projektin otsikkoonkin kovasti, on tämä vähähiilisyysluokitus, PV-vähähiilisyysluokitus. Tämä on nyt tietysti vähän erityyppinen lähtökohta kuin normaalissa betonin valmistuksessa, koska meillä on siellä ikään kuin valmiiksi kaikki annostiedot ja muut, mutta ne on pyritty sovittamaan siihen lujuusluokan arvoihin, mihinkä ne testattujen lujuuksien perusteella olisi arvioitu osuvan ne betonit. Ja tästä nähdään hyvin, että tässä on aina dian joka nurkassa on yksi sideainetyyppi, niin tästä kun mennään masuunikuonan korvausasteessa isompaan, niin huomataan kuinka se vähähiilisyysluokkakin sieltä kovasti muuttuu.
Nämä on kaikki huokostamattomia betonia, mitä tässä on esitetty. Huokostettujen betonienkin osalta niillä on se oma vähähiilisyysluokitusrajat, niillekin on laskennat tehty, mutta se on tietysti hieman vääristää sitä, kun ne ilmamäärät jäi osittain kovin matalaksi. Että siellä laskennallisesti mentiin tuohon GWP 40-luokkaankin jonkun betonin osalta, mutta tosiaan siinä ehkä sitten se heikko tai pieni ilmamäärä sitten hieman vääristää tätä tulosta. Jasper Kunnas on tehnyt näistä kandidaatin työn, joka on viimeistelyssä, niin tämän osuuden laskennasta on tarkemmin siinä. Ja toinen huomio se, että vähähiilisyysluokituksessahan valmisbetonin osalta on korkein lujuusluokka on C50/60 ja useammassakin näissä betoneissa sitten lopulta se toteutunut lujuus oli korkeampaa lujuusluokkaa, niin näissä nyt on verrattu siihen C50/60 raja-arvoihin näitä, eli sillä tavoin nämä vähän aliarvioi sitä luokitusta. Sitten hyvin lyhyesti näitä, mitä näille betoneille sitten on tehty, paremmin sitten noissa Rikun ja Samulin osuuksissa myöhemmin. Karbonatisoitumisen osalta on tehty kiihdytetty hiilidioksidirasitus kaikille näille betoneille. Kun meillä oli niitä betoneita tosiaan koekappaleita valtava määrä, testausstandardia hieman sovellettiin siltä osin, että se saatiin se aikataulun puitteissa vietyä läpi, koekappale koko ja muut, niin hieman on säädetty siitä kuitenkin sillä tavoin, että se itse tulos ei vääristy. Eli siellä on noin 3% hiilidioksidipitoisuus ja siellä on sitten 2,5 kuukautta niitä sinne rasitettu ja mittailtu eri ajankohtina sitä karbonatisoitumisen etenemistä. Sitten tässä on harmaalla pohjalla on luonnollinen hiilidioksidirasitus. Tämä ei ole varsinaisesti tämän nyt esiteltävän projektin asiaa muuta kuin siltä osin, että koekappaleita on valettu myöskin tähän ja osittain rasitus aloitettu, niin kuin tuolta näkyy, mutta nämä on sitten, se rasitusaika on pidempi kuin tuo hiilidioksidipitoisuus tietysti luonnollisessa ympäristössä on huomattavasti matalampi, eli näistä sitten tuloksia tulee vasta mahdollisissa jatkoprojekteissa. Kloridien osalta on sitten 2 rinnakkaista koemenetelmää, klorididiffuusiokoe, jossa on ollut 3% suolaliuos, 3 kuukautta rasitus ja sieltä on sitten eri kerroksilta määritetty sitä kloridin etenemistä. Sitten on sähköllä kiihdytetty kloridinrasitus eli niin sanottu kloridimigraatiokoe. Sen koetyypin etu on se, että se rasitus kestää 1–2 vuorokautta ja saadaan tulos huomattavasti nopeampaa ja näitä kokeita on sitten tehty myöskin rinnalla tässä projektissa. Nämä on tehty kaikille näille 48 betonille. Sen lisäksi, että on tätä kokeellista osuutta, niin Riku ja Samuli on myöskin kovasti tehnyt mallinnuksia ja säilyvyysluokkia vastaavat betonipeitteet on mallinnettu, pyritty valitsemaan mahdollisimman hyvin suomalaisia olosuhteita kuvaavat parametrit sinne laskennan taustalle. Ja niin kuin myöhemmistä esityksistä ilmi tulee, niin toki suomalaista dataa näistä on aika vähänlaisesti, eli otaksumiakin on jouduttu kovasti tekemään. Selvää jatkotutkimustarvetta siellä niiden osalta löytyy. Ja sitten sen lisäksi, että on ikään kuin taulukkoarvot laskettu suomalaisella parametrilla, niin sitten myöskin niille 48 betonille on tehty vastaavat mallinnukset. Sieltä sitten tosiaan tulee tämän tyyppinen Rikun diplomityöstä on varastettu kuvaaja, niin tämän tyyppinen jakauma esimerkiksi, ja sieltä sitten riippuen sitä vauriotodennäköistä, mikä valitaan, niin sieltä määräytyy sitten se jonkin laskennan vähimmäispeitepaksuus. Hyvä. Tässä oli mun osuus tästä yleisistä asioista tämän projektin osalta, ja nyt sitten voitaisiin mennä suoraan sitten seuraavaksi näihin itse tuloksiin ja todennäköisesti näiden Riku ja Samulien esitysten perään myöskin ehditään sitten muutama kysymys niihin aiheisiin ottamaan ja sitten laajemmin siinä tosiaan lopuksi. Mutta minä lopetan näytön ja on nyt täältä ja annan seuraavaksi puheenvuoron Rikulle. Ole hyvä.
Ei kuulu ainakaan ääntä vielä. Nyt taitaa kuulua. No niin, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu, kyllä. Ja näkyykö kuvakin vielä? Kuvakin näkyy. No niin, hienoa. Joo, tosiaan mä oon Riku Paavilainen, tuore diplomi-insinööri täältä Tampereelta ja työskennellyt tässä tutkimushankkeessa tämän karbonatisoitumisosuuden parissa ja tehnyt siihen liittyen sitten diplomityönikin. Joo. Tässä olisi vähän asialistaa, mitä mä ajattelin käydä läpi, eli katsotaan ihan nopeasti alkuun, mitä on karbonatisoituminen, sitten kurkataan meidän kiihdytettyä koetta ja sitten kurkataan, että miten tai millaisia XRC-luokkia ollaan saatu näille meidän betoneille. Ja sitten katsotaan tuohon loppuun vielä noita vähimmäispeitepaksuusmallinnuksia. Tuossa on tosiaan vielä esillä linkki tuohon mun diplomityöhöni ja mä en nyt ehdi tässä esityksessä varmastikaan kaikkiin otaksumiin ja tehtyihin valintoihin ottaa kantaa, niin suosittelen lämpimästi tutustua, jos aihe kiinnostaa. Mutta aikataulupaineen vuoksi niin mennään eteenpäin. Elikkä karbonatisoituminen. Karbonatisoituminen tarkoittaa siis hiilidioksidin tunkeutumista betoniin diffuusion avulla ja sen reagointia sitten sementtikiven yhdisteiden kanssa. Karbonatisoituminen laskee betonin emäksisyyttä ja näin mahdollistaa sitten raudotteiden korroosioon. Tuossa on tuommoinen semaattinen esitys oikeassa alakulmassa tuosta karbonatisoitumisesta ja mitä sitten aiheuttaa. Tosiaan raudotteet pääsee korroosioitumaan ja korroosituotteet on sitten tilavuudeltaan laajempia kuin puhdas rauta, jonka vuoksi sitten betoni halkee. Ja tämä hiilidioksidin diffuusio, se hidastuu syvemmälle betoniin edettäessä ja se noudattaa aika lailla tämmöistä yleisesti hyväksyttyä neliöjuurimallia. Tuossa tekstilaatikossa onkin, tai oikeastaan voisin piirtää sen tuohon. Eli täällä meillä on esitetty tämä neliöjuurimalli. Siinä meillä XE kuvaa karbonatisoitumissyvyyttä, K karbonatisoitumisnopeutta ja T aikaa. Vasemmassa alakulmassa onkin sitten havainnollistettu vähän hidastumista ja kuinka voimakasta se oikein on. Eli siellä on tuo meidän kuvaaja ja pystyakselilla on karbonatisoitumissyvyys millimetreinä ja vaaka-akselissa aikavuosina. Nähdään, että täällä alkupäässä tämä karbonatisoituminen on huomattavasti nopeampaa kuin täällä loppupäässä. Joo, mutta edetään meidän kokeeseen. Eli tosiaan tässä tutkimushankkeessa toteutettiin kiihdytettyjä karbonatisoitumiskokeita. Jukka tuossa vähän alustikin noita meidän koekappaleita ja niihin liittyviä jälkihoitoaikoja, mutta näihin koekappaleiden käsittelyyn olisi huomionarvoista vilkaista kuivatusjaksoa. Eli ennen karbonatisoitumiskoetta näitä koekappaleita kuivattiin 14 vuorokautta, jotta ne olisi sitten riittävän kuivia tuohon rasituksen aloittamiseen. Muuten meillä olisi tullut kosteusongelmia tuolla meidän kammioissa. Siellä olisi suhteellinen kosteus lähtenyt nousee hirveästi, mikä olisi sitten laskenut varmastikin meidän karbonatisoitumisnopeutta. Ja tosiaan rasitus mukaili standardia EN 12390-12 ja siinä hiilidioksidipitoisuuden tavoitetasot on tuossa 3% paikkeilla ja tämä siis vastaa noin 75-kertaista luonnolliseen hiilidioksidipitoisuuteen nähden 75-kertaista pitoisuutta. Ja lämpötilassa 20 celsiusastetta ja suhteellisen kosteuden tavoitetaso oli tuossa 57% kohdalla. Rasitusaika kokonaisuudessaan oli 84 vuorokautta ja tuossa matkan varrella otettiin sitten useampia mittauksia ja niistä nähtiinkin kivasti, että kuinka hyvin tämä meidän kiihdytetty koe sitten noudatti tätä neliöjuurimallia. Ja tosiaan tässä nähdäänkin, että tämä kiihdytetty koe noudatti melkoisen hyvin tätä neliöjuurimallia. Eli tässä meillä on nyt ihan
mitattuja arvoja koekappaleista. Tässä on useampia koekappaleita, mutta kaikki on sideaineesta SEM3A. Siitä on täällä näin varioitu erilaisia vesisideainesuhteita, ja kaikki on itse asiassa myös 310 sideainemäärällä tehtyjä. Tässä meidän kuvaajassa sininen kuvaaja kuvaa 0,5 vesisideainesuhdetta, oranssi kuvaaja 0,55 vesisideainesuhdetta ja vihreät kuvaajat 0,6 vesisideainesuhdetta, ja katkoviivat kuvaa sitten huokostettuja versioita. Mutta tosiaan näistä nähdään, että tämä neliöjuurimalli toteutuu myös tässä kiihdytetyssä kokeessa, mutta tässä on aika vaikea arvioida sitä karbonatisoitumisnopeutta. Sen takia voidaan tehdä tämmöinen temppu, että otetaan tämä meidän rasitusaika neliöjuureen, jolloin nämä meidän kuvaajat linearisoituu. Eli nuo kuvaajat on nyt määritetty lineaarisen regression avulla, joka mahdollistaa sitten sen, että me voidaan tutkia karbonatisoitumisnopeutta näiden kuvaajien kulmakertoimena. Niin kuin tuossa nähdään, tässä on nyt se tuttu neliöjuurimalli vähän muokattu eri muotoon. Ja siellä me saadaan sitten, että karbonatisoitumisnopeus on tunkeumasyvyyden tai tunkeumasyvyys jaettuna rasitusajan neliöjuurella. Ja nyt tuloksena saadaan siis karbonatisoitumisnopeus kiihdytetyissä olosuhteissa. Mä haluan korostaa tuota kiihdytettyä olosuhdetta, koska kun tarkastellaan näitä XRC-luokkia, niin puhutaan eri olosuhteista. Eli niin kuin Anssi tuossa aikaisemmassa esityksessä jätti vähän avoimeksi, niin tämä XRC-luokan numeroarvo kuvaa nimenomaista suorituskukua kyllä, mutta se kuvaa siis betonin 50 vuoden keskimääräistä karbonatisoitumisnopeutta eurokoodin mukaisessa referenssiolosuhteessa ja itse asiassa sen 90% fraktiiliarvoa. Tämä eurokoodin mukainen referenssiolosuhde, se on esitetty täällä eurokooditaulukossa tässä ykkösnotessa. Ja se vastaa siis 400 ppm hiilidioksidipitoisuutta, 65% suhteellista kosteutta ja 20 asteen lämpötilaa. Merkittävin ero tässähän on nyt sitten tämä hiilidioksidipitoisuus, koska tämä on, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin 75 kertaa pienempi noin kuin se meidän kiihdytetty. Eurokoodi ei toistaiseksi tarjoa menetelmää näiden kalibrointiin, mutta kansainvälinen betoniyhdistys on kuitenkin esittänyt korjauskertoimia, miten näitä voitaisiin kalibroida. Näihin korjauskertoimiin vaan liittyy toistaiseksi vielä jonkin verran epävarmuuksia, koska aiemmat tutkimukset ei ole ihan täysin vertailukelpoisia keskenään, koska niiden koejärjestelyt on hiukan eroa toisistaan. Siellä on käytetty vähän erilaisia suhteellisia kosteuksia ja hiilidioksidipitoisuuksia, minkä vuoksi se vertailu on sitten haastavaa. Nuo korjauskertoimet ei myöskään hirveän tarkasti huomioi eri sideaineiden ominaisuuksia. Mä vähän tutkiskelin niitä korjauskertoimia ja niiden määrityksessä on kyllä käytetty kaikenlaisia sideaineita, mutta niistä on tehty niin sanotusti niin kuin keskimääräistys. Eli se ei huomioi niitä yksittäisten sideaineiden eroja. Joo, mutta mennään eteenpäin katsomaan sitten, minkälaisia XRC-luokkia me saatiin meidän betoneille. Tässä meillä on nyt sitten melko villinkin näköinen kuvaaja, mutta meillä on siis, käydään vähän läpi, että mitä tähän sisältyy. Eli meillä on XRC-luokka täällä pystyakselilla ja erilaisia betonin suhteituksia täällä vaaka-akselilla. Punaiset pylväät kuvaa SEM1-sideainetta, keltaiset pylväät SEM2B-sideainetta, siniset pylväät SEM3A-sideainetta ja vihreät pylväät SEM3B-sideainetta. Ja mitä tästä nyt sitten voidaan heti havaita, niin meidän
XRC-luokkahan kasvaa ihan merkittävästi tämän sementin korvausasteen kasvaessa. Ja lisäksi me voidaan havaita samaa myös tämän vesisideainesuhteen kasvaessa. Toisaalta vesisideainesuhdettahan otetaan huomioon jo nykyisissäkin standardeissa EN 206 esitetään esimerkiksi rasitusluokittain vähimmäisvaatimuksia vaatimuksia suurimmalle sallitulle vesisideainesuhteelle. Mutta tämä tuo hyvin myös tämä kuva esiin sen, että minkä takia tämä uusi eurokoodipäivitys on käytännössä välttämätön, että jos meillä on esimerkiksi tästä, kun otetaan esimerkki, niin meillä on SEM 1 valmistettu betoni, mikä menee tämän mukaan XRC-luokkaan 3, ja sitten meillä on kumminkin samoilla valmistusparametreilla valmistettu betoni, mutta se meneekin XRC-luokkaan 7, koska sen sideaine on eri. Eli siinä on ihan merkittävä ero, mitä sideainetta käytetään. No joo, tarkastellaan näitä vielä tämmöisen niin sanotun koostumustaulukon muodossa. Eli tähän taulukkoon ollaan nyt koottu tässä tutkimuksessa tuotetut XRC-luokat eri betoneille. Ja tästä voidaan käytännössä havaita samoja asioita kuin tuosta äskeisestä kuvaajasta, mutta tässä myös voi havaita tiettyjä eroja. Esimerkiksi kun katsotaan tätä korvausasteen kasvua, niin mentäessä SEM 1 SEM 2B tai SEM 3A, nämä XRC-luokkien kasvut on maltillisia, mutta sitten mentäessä SEM 3B, niin tulee tämmöinen vähän suurempi hyppäys. Ja sitten taas toisaalta tästä voidaan havaita niin kuin numeroarvoja, että kun siirrytään vesisideainesuhdetta 0,05 ylöspäin, niin meidän XRC-luokka kasvaa 1-2 käytännössä riippumatta sideaineesta. Olen omassa diplomityössä tutkinut noita myös vähän tarkemmin, ja siellä on annettu vähän tarkempia numeroarvoja, mutta ne peittyy näihin aika karkeisiin luokkajakoihin, ja niin kuin Johanna tuossa aika sanoikin, että varmaan valitaan vielä vähemmän niitä luokkia, kun eurokoodi nyt on esittänyt, ja tässä on esitetty sitten lopulta. No joo, mutta mennään sitten vähimmäispeitepaksuuksien mallintamiseen. Eli käydään vähän läpi, että miten nämä vähimmäispeitepaksuudet on mallinnettu, mutta ei oikeastaan oteta kantaa nyt toistaiseksi, että miten eri parametrit on määritetty. Niistä löytyy kyllä aika tarkat selostukset myös sieltä mun diplomityöstä, jos ne kiinnostaa, mutta ne on pyritty tosiaan valitsemaan mahdollisimman hyvin kuvaan Suomen ympäristöolosuhteita. Vähimmäispeitepaksuudet siis mallinnettiin kansainvälisen betoniyhdistyksen julkaisemalla karbonatisoitumismallilla, mikä on julkaistu Bulletin 36. Ja mitäs tällä mallilla nyt sitten voidaan tehdä? Niin tällä mallilla voidaan käytännössä muuntaa tai saada tietenkin vähimmäispeitepaksuus tai karbonatisoitumissyvyys, mutta tässä käytännössä muutetaan tämä betonin karbonatisoitumisen vastustuskerroin jostain toisesta ympäristöstä johonkin toiseen ympäristöön, koska tämä parametri täällä kuvaa nimenomaan vastustuskerrointa tietyssä olosuhteessa. Tämä malli ottaa sitten huomioon tämän muunnoksen välisen kosteuseron tällä sinisellä osuudella, ja sitten tämä ottaa huomioon jälkihoidoissa esiintyneen eron tällä ruskealla osuudella, ja sitten tämä ottaa huomioon eron hiilidioksidipitoisuudessa tällä punaisella osuudella, ja sitten se huomioi vielä mahdollisen kastumisen täällä tulevassa olosuhteessa, esimerkiksi jossain rasitusluokassa. Osa mallin parametreista käsitellään stokastisina, ja stokastisinenhan tarkoittaa sitä, että meillä ei ole parametrille vakioarvoa, vaan
arvo voi muuttua. Eli meillä on jonkinnäköinen todennäköisyystiheyysjakauma tietylle arvolle. Ja sieltä sitten valitaan tämän todennäköisyystiheyden perusteella arvoja eri laskentakierroksella. Tämmöisten parametrien käyttö vaatii sitten vähän kikkailua. Ja tässä näissä mallinnuksissa tämä kikkailu toteutettiin Monte Carlo-simulaatiolla. Eli suoritettiin suuria määriä laskentakierroksia ja muuteltiin tai käytännössä arvottiin tämän todennäköisyystiheyysjakauman perusteella eri arvoja eri laskentakierroksille. Ja näin pystyttiin huomioimaan sitten luonnollista vaihtelua tietyille parametreille. Ja sitten tämän laskennan tuloksena saadaan näitä jakaumia, niin kuin Jukka tuossa aikaisemminkin esitti, mikä johtuu juurikin siitä stokastisten parametrien käytöstä laskennassa. Tästä jakaumasta meidän nyt sitten pitäisi päättää, että mitä arvoja me tästä otetaan, koska niin kuin nähdään, niin tämä meidän karbonatisoituminen on saanut arvoja 0–100 asti. Ja sen takia meidän pitää valita joku tietty sallittu vaurioitumistodennäköisyys. Toisen sukupolven eurokoodissa ja sen esittämissä taulukoissa on käytetty sallittuna vaurioitumistodennäköisyytenä 7%, ja me ollaan käytetty sitä samaa näissä meidän mallinnuksissa. Ja tämä nyt sitten vastaa tämä 7% sallittu vaurioitumistodennäköisyys 93% fraktiiliarvoa tästä jakaumasta. Eli toisin sanoen otetaan semmoinen piste tästä jakaumasta, missä 7% jää oikealle puolelle ja 93% vasemmalle puolelle. Joo, siinä nyt kiteytettynä, että miten nämä peitepaksuudet on mallinnettu, niin mennään katsomaan niitä itse mallinnustuloksia. Ja tässä on nyt sitten esitelty näitä mallinnustuloksia. Tällä sivulla on sideaineille SEM1 ja SEM2b esitetyt peitepaksuudet. Näissä ei oikeastaan ole mitään erityisen kiinnostavaa, sillä meidän peitepaksuudet on käytännössä pysynyt nykyisten vaatimusten sisällä, tai oikeastaan sekin on aika kiinnostava havainto. Eli täällä meillä on esitelty nyt BY65 vaatimukset betonipeitepaksuuksille eri rasitusluokissa, ja täällä on sitten vastaavat vähimmäispeitepaksuudet, mitkä näille meidän betoneille on mallinnettu. Vesisideainesuhde kasvaa alaspäin mentäessä. Suuremmilla vesisideainesuhteilla on kumminkin päästy sitten rasitusluokassa XC3 esimerkiksi juurikin tuonne raja-arvolle, mutta ei ole ihan päästy sen yli. Eli toisin sanoen nämä näiden sideaineiden betonit vastustaa melko hyvin tätä karbonatisoitumista. No, sitten jos tarkastellaan sideaineita SEM3A ja SEM3B, niin nähdäänkin jo tämmöisiä punaisia soluja, mikä viittaa siihen, että nykyiset BY65 vaatimukset ylitetään. Eli meillä on nyt suuremmat korvausasteet, niin suuremmilla vesisideainesuhteilla me saadaan nykyisiä vaatimuksia suurempia betonipeitepaksuusvaatimuksia. Toisaalta nykyäänkin suuri osa näistä punaisista soluista olisi rajautunut säilyvyyssuunnittelun ulkopuolelle, koska standardissa EN 206 tosiaan rajataan näitä suurimpia sallittuja vesisideainesuhteita. Mitäs tämä nyt sitten kertoo, että mihin meidän vähimmäispeitepaksuudet voisi mennä tulevaisuudessa? No, niin kuin nähtiin, niin sideaineilla SEM1 ja SEM2b ei tullut yhtään ylityksiä, joka viittaa siihen, että näillä sideaineilla esimerkiksi vähimmäispeitepaksuudet voisi mahdollisesti jopa laskea. Sideaineilla SEM3A ja SEM3b nähdään myös paljon näitä betoneita, jotka alittaa nämä nykyiset vaatimukset, joten periaatteessa niidenkin vähimmäispeitepaksuudet voisivat hieman laskea, mutta sitten täällä on myös näitä, jotka ylittää, eli
suuremman korvausasteen käyttö ja samalla suuremman vesisideainesuhteen käyttö saattaa sitten kasvattaa tätä vähimmäispeitepaksuutta nykyisiin vaatimuksiin nähden. Joo, mutta mennään katsomaan vielä meidän säilyvyysluokkien vähimmäispeitepaksuuksia. No niin, eli tässä on nyt tämmöinen taulukko, missä on paljon numeroita, mutta mä avaan teille vähän, että mitä nämä numerot sitten tarkoittaisi. Eli tämä ensimmäinen arvo kuvaa mun suosittelemaa vähimmäispeitepaksuusarvo, mikä perustuu tähän mun mallinnukseen. Ja tämä sulkeessa oleva arvo on sitten puhtaasti se mallinnuksen tulos. Eli toisin sanoen ne on vain pyöristetty 5 ylöspäin, mutta ottaen huomioon, että vähimmäispeitepaksuus olisi kumminkin 10 milliä. Ja sitten tämä viimeinen arvo, hakasulkeessa oleva arvo, kuvaa eurokoodin suositusarvoa kyseisessä rasitusluokassa ja XRC-luokassa. Mä oon koonnut tuonne alas myös muutamia huomioita, mitkä selittää vähän näitä eroja, mistä nämä on johtunut erot näissä mun mallintamissa arvoissa ja sitten eurokoodin suositusarvoissa. Eli toisin sanoen rasitusluokassa XC1 sallitun korroosiojakson pituus on aina suurempi kuin suunniteltu käyttöikä, mikä johtuu sitten matalasta korroosion nopeudesta, mikä siihen on valittu. Rasitusluokassa XC2 sitten taas ruvetaan näkemään jo vähän suurempia eroja tuohon eurokoodiin nähden, ja tämä johtuu lähinnä siitä, että Euroopassa eri jäsenmaiden välillä on vähän erilaisia tapoja tulkita maanalaisia rakenteita. Nämä eurokoodin suositusarvot on siis koostettu useamman maan suorittamasta mallinnuksesta ja niistä tehdystä kompromissista sitten. Niin siellä on ollut yksittäisiä sellaisia maita, jotka on nähnyt, että siellä tapahtuu enemmän karbonatisoitumista sitten. Rasitusluokassa XC3 ollaankin hyvin lähellä näitä meidän tai eurokoodin suosituksia. Ja se johtuu lähinnä siitä, että meillä on ollut melko samanlaiset olosuhteet näissä meidän mallinnuksissa ja eurokoodin suosituksissa, vaikkakin meillä on melko suurta vuoden aikaista vaihtelua olosuhteissa, mutta sen keskiarvo on kuitenkin melko lähellä, mitä muuallakin Euroopassa on. Rasitusluokassa XC4 sitten taas korostuu se, että Suomessa voisi olla vähän isompi piistosaderasitus, mikä madaltaa karbonatisoitumisnopeutta, mutta toisaalta myös kasvattaa korroosionopeutta. Ja tämän mallinnuksen perusteella tämä madaltava vaikutus olisi kuitenkin suurempi kuin korroosionopeutta kasvattava vaikutus. Ja päädytään hieman eurokoodia matalampiin vähimmäispeitepaksuuksiin. Ja sitten ollaankin jo aika lopulla, ja aikakin näyttäisi olevan aika lopulla, niin mennään vielä yhteenvetoja johtopäätöksiin. Eli yhteenvetona näistä meidän kokeista karbonatisoitumisnopeus kasvaa vesisideainesuhteen ja sementin korvausasteen kasvaessa merkittävästi. Betonin ilmamäärällä havaittiin myös kasvattava vaikutus, mutta sen ei katsottu olevan tässä tutkimuksessa ihan yhtä merkittävä kuin noiden edellä mainittujen. Tähän voi toki vaikuttaa se, että meidän toteutuneet ilmamäärät olivat yleisesti aika matalia. Ja sideaineen määrän vaikutuksesta karbonatisoitumisnopeuteen ei voitu oikein tehdä selviä johtopäätöksiä, koska vertailukelpoisia koekappaleita oli siinä kumminkin hyvin vähän, koska ei oikeastaan voitu vertailla mitään muuta kuin vesisideainesuhteen 0,50 betoneita. Muutenhan siinä olisi sitten tullut vaikuttamaan myös nuo vesisideainesuhteen aiheuttamat vaikutukset. Ja vähimmäispeitepaksuuksista, minkälaisia havaintoja voitaisiin tehdä.
Suurenkin sementin korvausasteen ja vesisideainesuhteen omaavia betoneita voidaan hyödyntää esimerkiksi rasitusluokissa XC1 ja XC2 niin, että syntyy hyvinkin maltillisia peitepaksuuksia. Ja näiden betonien hyödyntäminen olisi mahdollista myös rasitusluokissa XC3 ja XC4, mutta sitten tämä vesisideainesuhteen rajaaminen voisi olla tarpeellista. Rasitusluokissa XC3 ja XC4 voisi olla kuitenkin kannattavampaa suosia matalamman vesisideainesuhteen tai korvausasteen omaavia betoneita, ettei meidän vähimmäispeitepaksuus kasvaisi ns. Turhaan, koska vähimmäispeitepaksuuden kasvattaminen kumminkin vaikuttaa sitten rakenteiden suunnittelussa meidän teräsmääriin, jos me ei voida rakennetta kasvattaa sen mukana. Ja tässä oli oikeastaan mun esitys. Jääkö meille Jukka aikaa yhtään kysymyksille? Kiitoksia hyvästä esityksestä. Tässä olisi aikaa nyt Rikun esitykseen liittyen. Jos jollain on herännyt kysymystä, niin voi nostaa kättä ylös. No, täällä on tullut kysymys, että tutkittiinko betonilaatujen osalta lähtötilanteen emäksisyyttä, eli oliko korvaustuotteella vaikutusta lähtötilanteeseen? Tässä tutkimuksessa ei tutkittu kyllä lähtötilanteen emäksisyyttä. Toki tutkittiin sitten nollatilanne, että se mitattiin sitten. Joo, karbonatisoitumisen osalta testattiin käytännössä vain niin kuin karbonatisoitumissyvyys ennen rasitusta, jolloin karbonatisoitumissyvyys todettiin nollaksi, mutta toisaalta tämä kysymys taitaa liittyä juurikin tähän niin kuin betonin emäksisyysreserviin, jota ei tässä tutkimuksessa tutkittu. Sitten olisi Jussi Mattilalla kysymys. Nyt mä kadotin täältä, että mä pystyn avaamaan mikrofonin. Tosta. Oliko Joo, Jussi sulla kiitos. kysymys? Joo, oli. Mä ehdin jo käden laskeekin siitä. Mä ajattelin, että mä kommentoin tuonne chattiin, mutta nyt sitten kun nappasit siihen kiinni, niin tuohon emäksisyyskysymykseen vain sen verran, että noissa kaikissa sideaineissa on niin paljon portlandsementtiä, että niiden emäksisyys on kyllä ihan niin kuin pH-arvolla tapissa. Ja sitten se vaikuttaa se huono seostus sitten lähinnä siihen niin kuin puskurointikykyyn, mitä tämä karbonatisoitumuskin on juuri mittaa, että kuinka paljon se sitten hiilidioksidia kestää ennen kuin se lähtee sieltä tapista se pH sitten laskemaan. Hyvä, kiitoksia täsmennyksestä. Voitaisiin vielä ottaa yksi kysymys, jos kysymyksiä herää, niin ennen kuin mennään seuraavaan aiheeseen. Ellei kysymyksiä ole, niin kiitoksia Riku. Siirrytään ohjelmassa eteenpäin ja seuraavana sitten olisi vuorossa Samuli Myöhänen ja kloridien tunkeutumisosuus. Ole hyvä, Samuli. Kiitos. Mennään päivän agendaan. Näkyykö näytönjako? Kyllä. Erinomaista. Mä olen tosiaan Samuli Myöhänen ja tein diplomityön tästä kloridiosuudesta tässä projektissa, joten mennään kloridiosuuteen. Sitten tuosta vielä laserpointeri päälle. Ja käydään läpi asialista tästä mun PowerPointista, eli ensin käydään kloridien vaikutukset teräsbetonin rakenteeseen, eli mitä ne kloridit käytännössä siellä teräsbetonirakenteessa tekee ja miksi ne on haitallisia. Sitten käydään nämä kaksi kiihdytettyä kloridikoetta, eli klorididiffuusiokoe ja kloridimigraatiokoe. Jukka, nämä kävin tuossa jo aiemmin, mutta pikkusen tarkemmin käydään vielä. Sitten
käydään tätä betonien jakoa XRDS-luokkiin, eli miten se tehtiin, ja sitten minimipeitepaksuuksien mallinnus XRDS-luokille. Rikulla tuossa oli minimipeitepaksuuksien mallinnus myös suoraan betoneille, mutta mä en ole sitä tässä diaesityksessä käynyt. Jos jää aikaa, voidaan tarvittaessa katsoa se mun diplomityöstä. Sitten yhteenveto ja pääasialliset lähteet. Eli kloridit tosiaan ei betonia juuri haittaa, että se mikä haitta kloridissa on raudoitus teräksille. Jos raudoitusteräksien syvyydellä betonin kloridipitoisuus on liian korkea, niin teräksiä suojaava tämmöinen oksidikalvo pääsee tuhoutumaan ja siitä aiheutuu sitten paikallista pistekorroosiota. Ja tämä korroosio voi tapahtua, vaikka betoni ei olisi karbonatisoitunut. Ja mistä sitä tulee sitä kloridia sinne, niin pääasiassa Suomessa merivedestä ja teiden suolauksesta. Ja kun karbonatisoituminen etenee niin kuin ilmatäytteisiä huokosia pitkin hiilidioksidi, niin kloridien tapauksessa se on nimenomaan niin kuin kloridipitoinen vesi menee sinne huokosverkostoon, eli tämä kulkeutuu sinne niin kuin nesteen mukana. Kapillaarisesti ja diffuusion vaikutuksesta, eli jos betoni on kuivaa ja siihen pääsee kloridipitoista vettä, vaikka roiskahtaa, niin se imaisee syvälle sen kloridipitoisen veden kapillaarisesti, mutta sitten kun se rupeaa olemaan kyllästynyt vedellä, niin sitten se hitaasti diffuusion vaikutuksella etenee siellä se kloridipitoinen vesi ja kloridit. Joo. Vasemmassa alakulman kuvassa näkyykin, että tämä suurin kloridipitoisuus ei ole ihan pinnassa, vaan se on tässä, missä tuo kapillaarinen alue päättyy. Eli se imaisee sen tonne, sinne tulee se kloridihuippu ja siitä lähtee sitten pikkuhiljaa laskemaan tuo kloridipitoisuus, kun mennään syvemmän. Kun se on riittävän korkea tällä terästen syvyydellä, niin sitten se pääsee korroosio alkamaan. Miten me kloridien tunkeutumista testattiin? Niin diffuusio- ja migraatiokokeilla. Diffuusiokokeista saatiin tämmöiset diffuusiokertoimet, jotka kuvaa kloridien etenemisnopeutta betonissa sillä testaushetkellä. Ja sitten migraatiokokeista saatiin migraatiokertoimet, jotka toimii vastaavasti kuin diffuusiokertoimet, mutta ne pitää kalibroida tuon tarkemman diffuusiokokeen tulosten perusteella. Ja kuten sanottu, niin ERC-luokille ja betonille laskettiin minimipeitepaksuudet ja samaan tapaan kuin Rikulla, niin Monte Carlo-menetelmällä ja laskentaparametreiksi mahdollisimman hyvin suomalaisia olosuhteita kuvaavat arvot pyrittiin saamaan. Joskin suomalainen data oli aika rajallista, joten monessa parametrissa sitten sovellettiin eurooppalaista dataa. Ja miten diffuusiokoe tehtiin, niin standardin EN 1239011 mukaisesti jälkihoitoaika oli 28 vuorokautta vesiupotus kaikille betoneille ja lisäksi kolmossementti ja kolmospertta, eli SEM3A ja SEM3B, niin niille tehtiin lisäksi 91 vuorokauden vesiupotetut kappaleet. Ja 3 koekappaletta testattiin per betonityyppi. Nämä ensin vesikyllästettiin, ensin jälkihoidon jälkeen ne katkaistiin, sitten käytettiin vesikyllästyksessä. Epoksilla siveltiin kaikki muut paitsi rasituspinta. Sitten kyllästettiin vielä kalsiumhydroksidiliuoksessa ja sitten laitettiin 90 vuorokauden ajan 3% natriumkloridiliuokseen. Rasitusajan jälkeen näistä sitten kuvassa olevalla hiomakoneella otettiin noin millin välein sitten millin paksuisia noin vajaa 10 gramman betoninäytteitä, jotka sitten tämmöisellä hopeanitraattititrauksella saatiin eri syvyyksiltä otetujen näytteiden kloridipitoisuudet. Nämä punaiset pisteet kuvaavat niitä kloridipitoisuuksia eri syvyydellä ja niihin sovitettiin sitten tämmöinen kloridikäyrä, tämä musta. Ja se kloridikäyrän yksi parametri on se diffuusiokerroin ja paria parametria muuttamalla saatiin sitten se diffuusiokerroin näiden pisteiden perusteella.
Sitten migraatiokoe, mikä tehtiin rinnalla standardi EN 123/18 mukaisesti kaikille betoneille 28 ja 91 vuorokauden jälkihoitoajat. Ja tässä koetta kiihdytettiin sillä tavalla, että sähkökemiallisella parilla työnnettiin kloridit tuohon betoniin. Tämä oli huomattavasti nopeampi, että kun diffuusiokoe oli 90 vuorokautta rasitusaika, niin tässä se oli noin 24-72 tuntiin. Sitten kun ne tuli rasituksesta, ne halkaistiin ja suihkutettiin hopeaa nitraatilla. Suihkutuksen jälkeen alue, missä oli tietty kloridipitoisuus, niin se alue muuttui vaaleaksi. Tämän vaalean alueen syvyys sitten mitattiin 9 kohdasta per koekappale. Ja näillä tiedoilla ja volttimäärillä ja muilla tässä sähkökemiallisessa parissa niin saatiin migraatiokertoimet. Ja miten diffuusiokertoimien avulla sitten laskettiin XRDS-luokat betoneille, niin tämä XRDS-luokka on käytännössä tämmöinen näennäinen diffuusiokerroin 50 vuoden aikana, sen 90% fraktiili. Eli kun me saatiin diffuusiokerroin, se oli se niin kuin testaushetken mukainen toi kloridien tunkeutumisnopeus, niin tällä kaavalla saatiin siitä sitten diffuusiokerroin sen käyttöiän koko aikana, tai 50 vuoden aikana tässä tapauksessa. Ja idea on se, että diffuusiokerroin laskee käyttöiän aikana. Se tarkoittaa sitä, että betonin ominaisuudet kloridien vastustamisessa paranee, kun se vanhenee. Se johtuu esimerkiksi siitä, että se huokosverkosto täyttyy esimerkiksi sillä suolalla, mikä hidastaa sitä kulkeutumista, ja sitten betonin hydrataatio jatkuu, eli siitä tulee tiiviimpää ja muita tämmöisiä pitkäaikaisvaikutuksia. Eli käytännössä kun meillä on diffuusiokerroin 10 kertaa 10 potenssiin -12 metriä toiseen per sekunti, sitten tällä alla olevalla kaavalla lasketaan, siitä tulee 0,72, ja sille oletetaan 30% hajonta, ja sen fraktiilista saadaan sitten tämä lopullinen XRDS-arvo. Ja XRDS on 10 potenssiin -13, kun täällä on 10 potenssiin -12, eli tämä on 10 kertaa 10 potenssiin -13 metriä toiseen per sekunti, eli sieltä tulee XRDS 10. Tämä on vähän hankalahko selittää, näin se menee. Tehtiin parin Eurocoden taustadokumentin perusteella, niissä oli sama laskentaperiaate, vastaa ITT-luokituksen prosessia, eli tätä Initial Type Testing, millä betonitehtaat voi itse luokitella betoninsa. Ja tässä on näytetty vielä eri aikakertoimilla. Aikakerroin on tämä, että eri aikakertoimilla eri diffuusiokertoimen omaavat betonit päätyy samaan XRDS-luokkaan. Ja se kertoo myös tästä ikäkertoimen vaikutuksesta, joka on aika suuri. Ja tässäpä nähdään taulukko, mihin nämä betonit sitten sijoittuivat. Rikulla oli niin, että Portland eli SEM 1, niin se vastusti karbonatisoitumista parhaiten, koska siinä on eniten kalsiumhydroksidia, joka sitten sitoo sitä hiilidioksidia, mutta kloridien tapauksessa oli toisinpäin, eli käytännössä mitä enemmän masuunikuonaa, niin sitä paremmin se vastustaa kloridien tunkeutumista. Et täällä nähdään, että tämä kolmosverta eli SEM 3B, niin pienin XRDS-luokka eli vastustaa parhaiten klorideja tai kloridien tunkeutumista. Ja mitä vähemmän sitten masuunikuonaa, niin sitä helpommin ne tunkeutuu. Ja tämä XRDS-luokitus tehtiin 28 vuorokauden jälkihoitoajan diffuusiokertoimilla, ja pientä muutosta tähän voi vielä tulla, koska käytettiin ikäkertoimen arvoina yksinkertaistettuja taulukkoarvoja, ja se vaikuttaa tosi paljon, niin kuin tässä nähtiin, että mihin se menee, mutta ne pystyy myös ikäkertoimet tarkasti määrittämään betonikohtaisesti. Ja meillä on tuohon pitkäaikaiskestävyyteen tai testaukseen
liittyen tähän koekappaleet, mutta sillä ei ole ainakaan vielä projektia. Sitten on lämpötilakerroin, jota ei otettu huomioon, koska se menee liian epävarmalle puolelle. Ja tässä nähdään, että tämä SEM1 Portlandi, niin tulee tosi korkeat nämä XRDS-luokat, mikä sitten tarkoittaa todella korkeita peitepaksuuksia, jopa semmoisia ei toteutettavissa olevia. Miten sitten laskettiin nämä minimipeitepaksuudet XRDS-luokille, niin tämmöisellä rajatilafunktiolla, jossa funktion vasemmalla puolella on kriittinen kloridipitoisuus, joka kun ylitetään raudoitusten syvyydellä, niin se pääsee se korroosio alkamaan. Eli kriittisen kloridipitoisuuden, kun betoni ylittää raudoitusten syvyydellä, niin se passiivikerros voi hävitä teräksestä se suojaa. Ja rajatilana käyttöiän päättymiselle on se, että se kriittinen kloridipitoisuus täyttyy, passiivinen kerros hajoaa tai häviää teräksistä ja sen lisäksi osa raudoitusten poikkipinta-alasta saa kadota korroosion vaikutuksesta. Laskenta tehtiin samalla tavalla kuin Rikulla Monte Carlo-menetelmällä 1 miljoona laskentakierrosta ja tietty varmuustaso. Mulla oli sama kuin 7, eli 7%. Se tarkoittaa, että tässä laskennassa 7% niistä miljoonasta laskentakerroista sai käydä niin, että kloridipitoisuus raudoitusten syvyydellä ylittää kriittisen kloridipitoisuuden. Ja vasemmassa kuvassa alhaalla nähdään tämä sallitun vauriotodennäköisyyden vaikutus. Eli jos sallittu raja on 10%, eli se tarkoittaa, että 10% laskentakerroista kriittisen kloridipitoisuuden saa ylittää, niin se noin 3 millille laskee toi peitepaksuus. Ja jos vaikka meillä olisi 50% sallittu vauriotodennäköisyys, niin se olisi semmoinen 35 milliä toi betonipeitepaksuus. Eli käytännössä, mitkä mä kohta näytän, noin lasketut betonipeitepaksuudet, niin ne on tietyllä varmuustasolla tehty. Oikeinpuolimmassa kuvassa sitten näkyy käytännössä, että mitä tämä rajatila tarkoittaa. Eli tämä sininen jakauma on kloridipitoisuus raudoitusten syvyydellä, vihreä jakauma on kriittinen kloridipitoisuus. Ja siinä missä nämä ristee ja betonin kloridipitoisuus ylittää kriittisen kloridipitoisuuden, niin tämä on nyt se vauriotodennäköisyys. Sitten käydään läpi vielä laskentaparametrit tähän betonipeitepaksuuden laskentaan. Ne on kriittinen kloridipitoisuus, mistä puhuttiin, sitten alkukloridipitoisuus, eli mikä kloridipitoisuus betonissa on jo ennen rasitusta, sitten konvektioalueen syvyys, mikä tarkoittaa sitä tavallaan kapillaarista aluetta, esimerkiksi XD3, eli suolaroiskealueella oletetaan, että ne menee kapillaarisesti 10 mm betoniin ja sitten alkaa diffuusio. Sitten on maksimikloridipitoisuus, eli suurin kloridipitoisuus, mitä siinä betonissa on, se on just siinä konvektioalueen alapuolella, sitten korroosionopeus ja sallittu korroosiosyvyys. Ja maksimikloridipitoisuudet on annettu tämmöisenä niin kuin väleinä, esimerkiksi 0,5-1, 1,0-1,5, niin näillä välien ala-arvoilla tehtiin yksi peitepaksuustaulukko, eli vähän niin kuin semmoinen, millä tulee pienemmät arvot, ja näillä suuremmilla tehtiin yläraja-arvion mukainen peitepaksuustaulukko, missä tulee suuremmat betonipeitepaksuudet. Tämä sen takia, että meillä ei ole täyttä varmuutta näistä parametreista, koska suomalaista dataa ei näiltä osin ollut saatavissa. Todennäköisin tilanne on, että käytettäisiin näitä alaraja-arvion mukaisia maksimikloridipitoisuuksia XS, eli merivesirasitusluokissa sen takia, että suomalainen merivesi on vähempi suolasta kuin tuo Atlantin rannoilla, mitä on Eurokoodissa käytetty. XD-luokissa taas todennäköisempi on tämä yläraja-arvion mukainen maksimikloridipitoisuus sen takia, että Suomessa on tämä raskas pakkas tai niin tämä teiden suolausrasitus, mitä ei sitten ole siellä Atlantin rannoilla.
ja sovellettu kirjallisuudesta ja myös hieman suomalaista dataa saatiin tähän. Herkkyystarkastelu tehtiin myös laskentaparametreille, että saatiin selville, millä on millainen vaikutus. Seuraavaksi mennään katsoa laskettuja betonipeitepaksuustaulukoita. Vasemmalla on näillä alaraja-arvion mukaisilla eli pienemmillä maksimikloridipitoisuuden arvoilla laskettu taulukko ja oikealla on sitten niillä suuremmilla. Ja mihin tässä väriskaalalla verrataan näitä, niin siihen eurokoodissa annettuun taulukkoon, sen arvoihin. Kuten nähdään, niin täällä XS-rasitusluokissa eli merivesi-rasitusluokissa XS1 on niin kuin merivesisumua, XS2 on upotettu meriveteen, XS3 on, että vuoroin kastuu ja kuivuu, ja sama periaate XD, mutta XD-luokat ei ole merivedestä, vaan muualta kuin merivedestä. Se tarkoittaa esimerkiksi tätä teiden suolausta. Mutta jo XS-luokissa eli merivesirasituksessa nähdään vihreitä, eli mun mallintamat arvot on pienempiä kuin eurokoodissa, ja XD-luokassa pääosin suurempia. Ja palaan vielä tähän, että todennäköisimmät arvot on nämä vasemman taulukon XS-luokat ja oikean taulukon XD-luokat. Siinäpä varmaan tärkeimmät. Voidaan mennä yhteenvetoon ja johtopäätöksiin. Eli kokeellisista tuloksista sellaista, että saatiin näiden kloriditestausten perusteella tietoon, että mitä suurempi määrä masuunikuonaa, sitä paremmin se vastustaa kloridien tunkeutumista, koska siinä on tiheämpi mikrorakenne, mikä niitä klorideja estää. Ilmeisesti myös sitoo paremmin klorideja itseensä, milloin ne ei pääse vaikuttamaan niin menemään syvemmälle. Suuri sideainemäärä oli yhteydessä siihen, että hidastaa klorideita paremmin, kuten myös pieni vesisideainesuhde ja pieni ilmamäärä. Aiemmin tässä esityksessä on kerrottu jo siitä, että ympäristörasitukset usein toimii yhtä aikaa, eli ei kannata suoraan kloridirasituksessa välttämättä ottaa sitä kolmosbertaa, koska se toimii taas tosi huonosti karbonatisoitumisen. Eli sun pitää ottaa kaikki ympäristörasitukset huomioon, kuten myös työstettävyys ja muut tällaiset asiat. Betonien XRDS-luokituksesta niin saatiin suht odotusten mukaisia arvoja, eli vaikuttaa, tai tämä masuunikuonen määrä parantaa sitä betonia, ja että SEM1 muidenkaan, tai Portland SEM1 ei muissakaan tutkimuksissa ole hyvin kloridien tunkeutumista estänyt. Ja XRDS-luokat oli 17-46, ja kun me katsotaan, että 10 päästiin jo joissain tapauksissa yli 100 milliin, niin voidaan siitä arvata, että 7 XRDS johonkin 30 kun mennään, niin ne ei ole enää järkeviä. Mä mallinsin semmoista noin 200 milliä. Ei tietenkään voida sellaista käyttää. Joissakin kertoimissa vielä tarkennettavaa, varsinkin ikäkertoimessa, siitäkin oli puhetta. Ja peitepaksuuksien mallinnus XRDS-luokille, niin XS-luokissa nämä mallinnetut arvot oli pääosin pienempiä kuin uudessa eurokoodissa ja XD-luokissa suurempia. Ja sitten mä vertailin näitä tuohon PY:n nykyisiin betonipeitepaksuuksiin, niin ne vastaa parhaiten näitä mallinnettuja arvoja säilyvyysluokassa XRDS1. Eli jos käytetään XRDS1-luokan betonia esimerkiksi kolmosvertaa, niin silloin vähiten eroaa nykyisistä suunnittelunormeista nämä betonipeitepaksuudet. Ja kuten aiemmin sanottu, niin suomalainen data on vielä rajallista minimipeitepaksuuksien tarkkaan määrittämiseen, ja se onkin jatkotutkimustarve sitten, että saadaan tietoa maksimikloridipitoisuuksista ja tuosta konvektioalueen syvyydestä ja korroosionopeudesta, ja siinäpä ne tärkeimmät. Ja ikäkerroin tietysti. Sitten vielä lähteet pääasialliset on tässä, eli näillä standardeilla tehtiin testaus, ja näihin käytettyihin
laskentaparametreihin ja ERC-luokan määritykseen saatiin näistä FIB-dokumenteista ja näistä Eurokoodin taustadokumenteista. Ja lopussa on diplomityöhön linkki. Mutta siinä olisi minulta kaikki, joten voidaan mennä kysymyksiin, jos sellaisia on tullut. Kiitoksia Samuli hyvästä esityksestä. Joo, meillä jää nyt hyvin aikaa kysymyksille ja keskusteluille, niin voitaisiin ottaa aluksi tähän Samulin aiheeseen suoraan liittyvät kysymykset, jos niitä kommentteja ja kysymyksiä teiltä herää. Nostamaan kättä, mikäli tämmöisiä kysymyksiä tulee. Ilmeisesti oli niin kattava esitys, että kysyttäviä ei jäänyt, niin onko yleisesti tästä säilyvyysluokitusasiasta ja kaikista päivän aiheista kysymyksiä ja kommentteja? Auli, ole hyvä. Täältä vielä nyt karkas. Tuosta nyt pitäisi mikrofoni toimia. Joo, eli kun Anssi tuossa suunnittelijan näkökulmasta selitti, että mitä suunnittelija tekee, niin voitteko te vielä pikkusen avata sitä, että miten nämä 2 luokitusta niin kuin sit yhdessä toimii? Että niin kun suunnittelija määrittelee nyt sen niin kuin XS tai jonkun niin kuin rasitusluokan, ja sitten se määrittelee suunnittelukäyttöjen, ja sitten sillä on joku betonipeitepaksuus, ja sitten se pääsee sinne luokkiin, niin kuka sen, niin kuin nyt sen XRC-luokan ja XRDS-luokan määrittelee? Eli päätteleekö se betonin valmistaja sen näistä 3 edellä mainitusta arvosta, vai ottaako se suunnittelija suoraan kantaa näihin luokkiin? Voinko tästä vastata, kuuluukohan mun ääni? Joo, kuuluu kyllä. Niin, ajatushan tässä on ollut, että suunnittelija valitsee niitä betonin erilaisia suorituskykyjä, eli erilaisia luokkia, vähän sama kuin betonin lujuusluokat on, mutta nyt yksi olennainen tarve on, mikä siinä mun alkukalvolla taisi ollakin, että tässä kohdassa, kun me tätä kansallisesti valmistellaan, niin meillä pitää olla käsitys, että mitä luokkia meillä on niin kuin tyypillisesti saatavilla, että mitkä on niin kuin ne käytännön luokat, millä mennään, mutta suunnittelulle tulee enemmän tehtäviä, valintoja ei tule olemaan näin paljon. Sitten jos ajatellaan näitä 2, mitä tässä oli kloridit ja karbonatisoituminen, niin nythän siitä, että missä se rakenne on, niin kohdistuuko siihen tiesuolan rasitusta vaikkapa tai merivesi tai kloridit, niin niiden perusteellahan määräytyy sitten se betonipeite ikään kuin niistä suurimpana arvona, mikä kun eri puolta nousee, ja sen perusteella pitäisi sitten se sideaine siihen valita, ja tosin taikka ikään kuin se säilyvyysluokka valita, ja taas sitten betonit valmistetaan siten, että se tietty luokka täyttyy, ja taas siellä betonikomitean puolella, mitä tässä tänäänkin alustettiin, niin siellä taas sitten pitäisi valmistella, että mitkä on ne, millä tavoin päädytään niihin luokkiin, tarviiko testausta vai onko tietyn tapaisia koostumustaulukoitakin jatkossa. Näin niin kuin lyhyesti, korjatkaa muut, jos on väärässä, mutta tiivisti. Eli voinko mä jatkokysymyksellä esittää, että jos mulla on tukimuuri tilanteessa, mikä on niin kuin ulkona, ja sitten siihen kohdistuu tiesuolarasitus, niin sitten suunnittelija vaan määrittelee sen, että mihin XRC-luokkaan ja XRDS-luokkaan se kuuluu. Niin, tai millaisen betonin se tarvitsee, että se sillä betonipeitteellä täyttää sen käyttäjän vaatimukset. Kyllä, eli silloin suunnitelmassa pitäisi valita se betonin säilyvyysluokka, ja tarvitaan siihen valittuun betonipeitteeseen. Ja tässä tapauksessa 2 eri arvoa, eli XRC-luokka ja XRDS-luokka erikseen. Kyllä, ja niistä sitten määräävä tietysti esitetään suunnitelmissa. Juu, näin juuri. Ja semmoinen huomio, että pakkassuolarasitustahan tässä ei ollut ikään kuin sisällytetty tuohon, koska tietysti etelämpänä Euroopassa ollut niin ei ole ajankohtainen asia, voisi muutella toki semmoisenkin tilanne, että siellä on, että tarvitaan, niin siinä mielessä se on haluttu jättää kansallisesti valittavaksi. Hyvä. Sitten seuraavaksi oli Lassi Kuokkasella kysymys. Pitäisi nyt mikrofoni toimia. Hyvä.
arvostella vielä, mutta Noin, nyt varmaan kuuluu. kyllä. Tämä on ohuesti jatkokysymystä ja siellä on kevyesti sivuttiin arvosteluikää, niin tuodaan tämä urakoitsijan näköpuoli, että kuka määrittää sitten sen arvosteluiän. Et jos tuossa on suunnittelija määrittää säilyvyysluokan ja lujuusluokan ja urakoitsija haluaa valaa nopeasti, niin tulee lujuuden kehitykselle myös vaatimuksia. Ja samaan soppaan tietty kaiken pitäisi olla vähähiilistä, niin onko tätä tarkasteltu vai onko se vielä työn alla? Varsinaisesti tässä ehkä vastaan, että varsinaisesti tässä projektissa sitä, kuka sen määrittää, niin ei ole käsitelty, mutta jos ajatellaan normaalirakenteen suunnittelua, varmaan tämmöinen normaali otaksuma on niin kuin 28 vuorokautta, mutta tuleva eurokoodi erityisesti nostaa esiin, että se voidaan valita vaikkapa sinne 91, jos se vaan on siinä rakenteessa mahdollista. Niin mun käsityksen mukaan rakenteen suunnittelija suunnittelee sen sillä hetkellä olevilla tiedoilla, ja sitten jos sitä pitää päivittää, niin sitten pitää varmistaa suunnittelijan kanssa, että onko mahdollista, että se ikään kuin se lujuus riittää vaikka sillä jo aiemmin sillä 91 vuorokauden arvostelijan mukaisella betonilla tai muita keinoja. Mutta on tosi hyvä kysymys, ja mun mielestäni se 91 vuorokautta on kyllä sellainen, tai siis pidempi arvosteluikä sellainen, että se myös on monissa paikoin niin kuin hyvin käyttökelpoinen. Myös niin kuin lujuuden kehitys on niin kuin maltillinen ja tulee myös joitakin etuja, mutta toki myös haittoja, että se lujuus kehittyy riittävästi rakenteen tarpeita ajatellen. Eli silloin kun se rakenne on rakennettu, niin mikä on silloin rakentamishetkellä tarvittava lujuus, tarvitaanko siinä se täysilujuus, mitä sitten lopulliseen rakenteeseen on ajateltu, niin sitähän suunnittelijan sitten pitäisi arvioida näin tiiviisti. Oikein hyvä kysymys. Kiitoksia. Onko vielä kysymyksiä? Kommentteja muita? Vaikuttaa siltä, että muita kysymyksiä ja kommentteja ei ole, niin Anssi, vedätkö yhteenvedon vielä ja päätetään sitten tilaisuus. Joo, kiitoksia. Ja tänään ehkä on saatu semmoinen enempi kuin maistiainen aika kattavakin koonti. Ensinnäkin tästä koko säilyvyysluokkajärjestelmästä, mistä siihen on tultu. Sitten on pureksittu sitä, että millä tavalla tutkimuksen keinoin tässä kohdassa me on luotu tätä datapankkia, testattu ikään kuin niitä eri sideaineita, vesisideainesuhteita, mihin luokkiin ne ikään kuin menee, niin minusta tämä on muodostanut tässä tämmöisen datapankin, mihin voi verrata. On ikään kuin myös se, että millä tavalla se testaus suoritetaan, koska se on ollut yksi pulmakivi täällä niin kuin aiemmin, niin ikään kuin erilaisissa komiteoissa, että miten se saadaan synkronoitua, niin tuottaa myös siihen ikään kuin kovasti lisätietoa. On toki niin sitten, kun mietitään näitä betonipeitteiden mallinnuksia, Samuli ja Riku tässä ansiokkaasti esitteli, että millä mallinnuskeinoilla niitä betonipeitteitä on arvioitu. On niin, että meillä ikään kuin dataa tarvitaan niihin ikään kuin niiden taustalla vielä, nyt se on parhaan kyvyn mukaan arvioitu, mitä ne on. Vaikkakin meillä on paljon otaksumia, niin kuitenkin meidän ikään kuin ymmärrys siitä on kasvanut, jos meidän otaksumat on suuruusluokaltaan oikein, että millainen meidän ikään kuin tarve on haluttuun vauriotodennäköisyyteen, ja se ehkä niin kuin avaa tätä käsitystä siitä käyttäjästä enemmän. Toki tämä on teoreettinen, toki betonirakenteessa on myös halkeamia, tämän tapaisia nämä on niin kuin, ikään kuin ehelle betonille, se on koko systeemin lähtökohta varmaan jo yksinkertaisuuden vuoksi. Ja ehkä yhtenä esimerkkiä nostaisin, että tämä varmaan selittää myös ikään kuin vanhempien betonirakenteiden toimintaa vaikkapa siltojen reunapalkeissa, että välttämättä se CEM1 ei ole paras vaihtoehto ollut, koska kloridit on tunkeutunut tuolla nopeasti, niin myös nämä, vaikka Samuli tuossa totesi esimerkiksi, että
tulokset ikään kuin on epärealistisia, mutta että on näköpiirissä, että se selittää myös osa meidän havainnosta, mitä me rakenteesta on nähty. Eli on tässä aiheessa päästy todella hienosti vauhtiin. Mä kiittäisin meidän tutkimuksen mahdollistajia ja rahoittajia, tätä tutkimusryhmää. Meillä on ollut tosi hyvät keskustelut ja sillä tavalla ikään kuin asia on päässyt niin kuin eteenpäin ja liikkeelle. Ja luulisin, että tämä on yksi semmoisia olennaisimpia taitekohtia, mitä tähän käyttöikämitoitukseen on hetkeen tapahtunut. Niin tämä on kyllä ollut siinä mielessä oikein mielekäs projekti. Ja niin kuin näitte, niin tässä on nyt kuitenkin tänään pintaraapasu. Tutustukaa näihin ikään kuin Samuli ja Rikun diplomityöihin ja muuhun raportointiin, mitä meidän täältä ikään kuin tutkimuksessa tämän hetken olemassa olevassa tulee. Ja pyritään myös hyvin viestimään täällä meidän ryhmän sivuja ja muita kanavia pitkin, että mitä tämän suhteen tapahtuu. Mutta tämmöisiä yhteenvetosanoja, jos jollain muulla on tähän vielä täydennettävää, niin tervetullutta ikään kuin täydentää, mutta tämmöinen niin kuin yhtenäinen ajatus mulla oli tähän loppuun esittää. Syvä hiljaisuus. Ajatuksen hurina kuuluu tänne asti. Eli paljon on tehty, mutta vielä on hommaa kyllä edessäkin päin, että saadaan lopulta sitten ikään kuin kansallisten liitteiden ja muiden ohjeiden kautta sitten suunnittelijan käyttöön nämä systeemit. Et siinä mielessä niin kuin paljon askelia otettu ja vielä on jäljelläkin askelia otettavana. Hyvä, ilmeisesti voidaan webinaari päättää. Kiitos kaikille mielenkiinnosta. Palataan asiaan. Hyvää kesän odotusta. Kiitos. Moi moi. Moi moi.